No niin, eli täällä ollaan Sports Academyssä tähtireporterin haastattelusarjan ensimmäinen vieras, Pasi Nielikäinen. Tervetuloa. Kiitoksia. Sitten tosiaan ihan tuossa vähän aikaa sitten ilmoititte uraa paketissa, ette enää lätkää liksaa vasen tuu pelaamaan ammattilaisena. Kerro vähän tietämättömille vielä, että mikä ajoi sitten tähän päätökseen lopulta. No polven rustovauriot, eli rikkinäisillä polvilla pelasin viimeiset pari vuotta IFK:ssa ja viimeisen jokerivuoden siinä. Ja sitten kävin kuitenkin tuolla Tsekin maalla muutaman kerran ja muutaman pelin mestistä, mutta niin kun ei pysty harjoittelemaan, niin sit on sitten tosi vaikea pelatakin. Rustovaarit, jotka ei parane ikinä ja niiden kanssa on kuitenkin mentävä. Mutta toivottavasti nyt tarvii vielä rollaattoria kautta rullatuolia laittaa. Joo. Joo, ruvetaan käymään pikkasen läpi sun taivaalta lätkäpelaaja, niin mennään heti kirjaan sinne ensimmäisen sivulle, eli kerrotko, että miten alun perin ja lopulta päädyt jääkiekkoilijaksi? No joo, mä oon on just aikaisemminkin sanonut, kotoisin pienestä kaupungista nimeltä Nivala ja ei siellä ollut oikein mitään muuta mahdollisuutta kuin urheilla ja mä 4-vuotiaana ensimmäiset luistimet sain ja siitä lähtien on jatkuvasti ollut jäällä ja kesäisin tietenkin kesälajeja harrastanut ja semmoinen kova polte oli pelata jääkiekkoa ja en antanut periksi ja 98 sitten pääsin tuonne Miami ruotsalaisen Reijon suosituksesta ja Miami reissun jälkeen tulinkin sitten IFK:on mutta niin se oli niinku lyhykäisyydessä. Tuosta just piti Miamiin tarttua, että miten tää just sanoit Reksen kautta, niin oliko se just toivoa siellä tavallaan, mikä koollisuus vähän enemmän semmoisen fyysisemmän voimahyökkääjän vaihdottaa? No joo, kyllä siellä pääsin niinku päivittäin seuraa sitä ja mulla oli sillä vielä sitten tosi kovat pelikaverit, John Paddy esimerkiksi, joka on niittänyt kyllä kovaa mainetta tuolla Pohjois-Amerikassa just niinku voimahyökkäänä ja sieltä sain päivittäin hyviä neuvoja ja kovasti me reenattiin myöskin sitä kovan pelin hommaa ja tappeluakin. Ja se oli, mä olisin jäänyt sinne, mun pelaajaoikeudet muistaakseni Tälähäsille. Mä olisin jäänyt sitten East Coastiin pelaamaan ja sieltä sitten yrittää ylöspäin, mutta sitten IFK:hon pääsin. Kerro vähän miten tää homma eteni ja 3 vuotta IFK:ssa, niin millaisia vuodet oli sulla? No paljon hyviä, paljon huonoja muistoja, mutta sanotaanko näitä ruotsalaisen Reijohan sieltä sitten antoi suostumukset tuonne IFK-edulle, että kokeilkaa ja mä silloin ajelin Nivalasta aamuyöstä tuonne Konalan jäähallille ja kerroin sitten Lehkosen Ikalle ja Lundqvistin Jonnille, että kuka on ja pääseekö reenaamaan, että oli puhetta ja siitä sitten sain aika nopeastikin sitten sopimuksen. Sitten matka jatkui Porin kautta, päädyit, Porin ja Kokkolan kautta päädyit tuonne Manchesterin ja paikallisen Stormin riveihin, niin kerro vähän, että millaista tuo lätkä Englannissa oli silloin? No se on hyvä. Tai ainakin silloin se oli hyvä kiekko. Pääsarja kuitenkin ja Englannissa suuri osa kanukkeja, muutama tsekki, slovakki, ruotsalainen, suomalainen. On ihan niin semmoinen varmisarjan tyylinen amerikkalaista kiekkoa. Ja harmiksi oli hieno kaupunki, tykkäsin Manchesterista todella paljon ja meillä meni siellä seurasi sitten konkurssiin ja sinne jäi sitten tavallaan palkkasaatavat kaikki. Niitä on aika lailla turha yrittää saada pois. Seura meni nurin sillä siis. Tämän jälkeen taas paluu liigaa niin sit sun meni Kärpissä ja Saipassa ja Ässissä ja HPK:ssa, jossa myös voidit mestaruuden sanotaan pisteiden ohella varmaan pelasit parhaimpia kausia siinä. Oliko se, että sä olit löytänyt jotain uutta itsesi pelaajana vai että oliko se vaan, että Böndillä tuli enemmän vastuuta? No kyllä se varmasti se vastuu ja ettei siellä ole ehkä aina on ollut se rikkova roolipelaaja, eli luistella, taklaa, tappele, vähän
vähän sillä mentaliteetillä. Niin, kyllä se huomasi, että kun sai vastuuta, niin pystyy niitä pisteitäkin sitten tekemään. Mestaruuskauden jälkeen niin HPK:sta takaisin stadiaa IFK-paitaa ja niin, tulit 2 vuoden diilillä, mutta olit vaan vuoden IFK:ssa, niin mitäs siellä kävi? Palasit takaisin loppujen lopuksi sitten HPK? No joo. Tässä nyt ei ole toisia kavereita, ketä minä vähän kritisoin siinä, että miten minua kohdeltiin silloin IFK:ssa, niin ei se nyt välttämättä ehkä ollut semmoista tätä päivää valmennuksen suunnalla. Että aika paljon kertoo siitä, että uusi valmentaja tulee joukkueeseen sisälle, niin se käy jotain muun pelaajan henkilökohtaisesti kättelemässä, että minä olen kohdalla, minä ojennan käden eteenpäin, niin pyörähtää hienon piruetin siitä ympäri eikä kättelee ja jatkaa seuraavan pelaajan, niin mä ajattelin, että no, tätäkö se nyt sitten on. Joo. Niin viittasit varmaan tuohon Paul Baxteriin aikoinaan. Varmaan mä jonnekin sinne päin. Joo. Ja sitten sen jälkeen, niin paljon puhuttu sieltä Jokereihin, niin tässä on nyt pari viime vuoden aikana aika paljon niin siirtynyt sanotaan välttämättä IFK-leimattuja, mutta kuitenkin vahva IFK-taustaisia kundeja Jokereihin, niin oliko tämä sulle, vaikka niin kuin sanotaan faneja ajatellen, niin millä tavalla jännä paikka? No olipa tietenkin. Vähän semmonen, no lähtökohta pitää muistaa kuitenkin aina, että mistä mä oon lähtenyt, Muvalasta lähtenyt ja liigosopimus. Voi sanoa näin, että omalla tavallaan semmonen palkkasoturi, mutta niin IFK sitä on aina ollut ja ensimmäinen liigan sopimus, niin se on IFK:sta ja on kiitollinen siitä. Mutta no sekin oli vähän semmonen, käytiin ja töitä tarjottiin, niin sinne sitten mentiin. Joo. Sitten ton jälkeen ulkomaan reissu taas edessä ja lähi Tsekkiä. Tästä on pakko heti kysyä, musta jostain luin tai kuulin jotain pientä rygää, että siinä missä Kovatsuk ja Radulovi olisi ottanut Pepsiä matsin aikana, niin siellä Tsekissä olisi vedetty ehkä jotain vähän vieläkin vahvempaa. No joo, se oli aika hauska. Meillä oli Tsekissä, tää on pitkä tarina, mutta minä ja mun agentti, niin mä olin niinku Vitkovitseen menossa siihen ekstraliigaan ja ne ehti voimahyökkääjää sinne ja kaikki piti olla selvää ja mä lähdin sinne Tsekin maalle, niin siellä oli sitten se ekstraliigan presidentti. Näin minulle kerrottiin, että se ei antanut sitä niinku siirtoa, se ei hyväksy mitään siirtoa ja mä päädyin sitten pelaamaan sinne kakkossarjan Radetsiin ja hieno kokemus oli ja kaikin puolin, mutta meillä oli sitten semmonen rommisponsori ja se oli jännä homma sitten, mä kattelin siinä ensimmäisessä vieraspelissä, niin vanhemmat pelaajat kävi hakemassa niinku huollolta sitä rommia, ne otti ihan niinku rommia, mä no perhana, että ei tässä näitä pelikilometriä enää kovin paljon on jäljellä, niin kävi itekin siinä ja sitten ne sanoi, että joo, että se aukaisee paikkoja ja näin poispäin. Vähän siinä poskut tietenkin alkulämmittelyssä punottiin, mutta tulipahan sekin kokeiltua. Joo, etsii vähän jälkikäteen tai taaksepäin niin uran parhaita ja hauskimpia muistoja. No kyllä mä niin sain totta kai Lehmänlypseen Nivalasta, niin pääsin IFK:hon ja se oli jotakin, no niin, vaikea sanoa. Se oli uskomaton kokemus ja saa siellä sitten kuitenkin semmonen ihan hyvä kohtelu monienkin suunnalla. Ja totta kai sitten HPK:ssa kultamitali, niin se on kruunannut tuon minun uran kyllä. Joo. Meillä oli hyvä joukkue ja hyvä valmennus ja Jalosen Jukka halusi minut sinne ja käytti minua ja tykkäsin. Loistava coachi. Paras coachi mitä mulla on ikinä ollut. Mites tosiaan aika monessa jengissä pelannut uransa aikana, niin onko jäänyt jotain pelikavereita, keille haluaisit täyttää erityismainintaa? Niin No Peltosen Pasi Ässistä loistava pelikaveri ja pelien kanssa meillä oli aina semmosia vauhikkaita, joskus pelipäivä aamunakin, niin semmosia vauhikkaita fyysisiä kohtaamisia kulmassa ja aina oli kuitenkin semmoinen huumori ja suupiirissä, vaikka olikin kovaa peliä. Ja niin, kaikki varmaan
muistaa ja tuntee sut varmaan vähän paremmin nyrkeistä kuin ilma-VVstä ja jalkakynnistä, niin jos meidän palataan vähän noihin tappeluihin, niin keitä siellä sitten on ollut niitä kovempia kavereita, ketä vastaan on ottanut joskus matsiurassa aikana? No kyllä, varmasti niin Helenyksen Sami on yksi kovimmista. Ja taisi olla 3. mylly, että pääsi ihan hyvinkin tappelemaan Helgen kanssa. Olin tuore siinä ja näin poispäin. Ja totta kai Vandenbussa Raija, niin kova äijä ja rehti kaveri. Ja no tietenkin hyviä muistoja oli sitten tuolla tämä Matt Nickerson tappelu tuolla Porissa, niin se oli ihan hyvät fiilikset siitä jäi. No ne on mun mielestä vähän semmoista katoavaa kansanperinnettä toi lätkätappelu tänä päivänä, mutta niin minun mielestä hyvä lisä. Joo. Niin tuohon piti just tarttua, että sanoin, että tässä on nyt varmaan aika monen viime vuoden aikana periaatteessa jotain on tapahtunut aina liigakaukalossa, että tulee tavallaan näitä lätkän ulkopuolisia tahoja mukaan ja tavallaan kertoo mitä ei saa tehdä ja mitä saa tehdä ja lehdistö ristii demoneiksi ja niin passittamassa jengi niin kuin linnaan tyyliin jo, niin miten sä oot seurannut tuommoista tai median käyttäytymistä niin tämmöiseen, sanotaan vaikka sun tyylisen pelaajan No joo, suhteen. Jos mentäis vähän niinku, ei tarvitse mennä muutama kuukausi taaksepäin, kun IFK hankkii edelleenkin varmasti top 10 tappelijan maailmasta. Ja niin Suomen lehdistö, media teilas hänet niinku alta aikayksikön mutta mun mielestä oli niinku ala-arvoista toimintaa. Et kaveri tekee sitä omaa roolia ja riistää, taklaa ja tappelee sitten kun tarvii. Mutta se kuvastaa tämän päivän median toimintaa Suomessa aika hyvin. No niin, Pasi, ihan viimeinen kysymys vielä loppuun. Mites tästä jatkuu? Mitä meinaat puuhastella uran jälkeen? Kiinnostaako valmennustaidot, kenties CVtä Nivalaan Kaubosien toimistoon ja pillisuuhun ja läppitaulu käteen? No joo, en mä usko, että se tuo Nivala on vielä sillä lailla ajankohtainen, mutta tuomarihommat kiinnostaa, valmennushomma kiinnostaa tosi paljon, myyntityö kiinnostaa, mutta saa nähdä mitä rupean tekemään. Yksi voisi olla mielenkiintoinen projekti, että kirjoittaisin kirjan, että tulisi vähän semmoinen erilainen jääkiekkokirja. Tässä on meikäläisille sattunut ja tapahtunut monenlaisia ja pääsis sanomaan kuitenkin sitten rehellisesti se omankin mielipiteen näistä asioista ja hauska. Se on ainakin hauska ja omasta mielestä hauska ja erilainen urheilukirja. Siitä Venäjässä. Niin. Yes. Mutta herrat, kiitos tosi paljon, että pääsit tulemaan ja odottaa tsemppiä ja kaikkea hyvää jatkoa vielä. Kiitoksia. Joo, yes. Kiitos. Mikä se on siinä?